Tervetuloa läpikäymään 2 viikon moottoripyörämatkan varusteita. Moottoripyörämatka suuntautui Suomen halki Lappiin ja sieltä Pohjois-Norjaan ja takaisin Keski-Norjaan ja sieltä sitten lopulta takaisin Suomeen. Matkalla oli auringonpaistetta ja matkalla oli vesisadetta ja tässä videossa käydään läpi nämä varusteet, yhden henkilön varusteet ja sitten mä vähän käydään näitä varustekohtaisia merkkejä ja sitten perusteluita, että minkä takia tämä varuste on valittu mukaan ja mitä siinä kannattaisi ottaa huomioon. Tässä on aika paljon varustetta, mutta kuitenkin aika lailla minusta se, millä pärjää pidemmälläkin, että olisi vaikka useamman kuukaudenkin olisi reissussa. Tietysti matkalla kannattaa käyttää hyödyksi niin kuin pesumahdollisuuksia, varsinkin camping-alueella niin löytyy pesukoneita ja tällä lailla. Ja yleensäkin varusteita kun ottaa mukaan, niin kannattaa semmoista monikäyttöisyyttä, keveyttä ja kestävyyttä suosia. Lähdetään noista ajovarusteista ensimmäisenä liikkeelle ja tässä on Sidin ajosaappaat Gore-Tex kalvolla ja ne kyllä pitää vettä hyvin, että kynnet kannattaa leikata lyhyeksi, että se kalvo ei mene rikki sieltä sisäpuolelta ja se vedenpitävyys säilyy sitten pitkällä juoksulla myös. Jos useampi päivä sataa vettä, niin kyllä sitä kosteutta sinne tulee niin kuin hikeä ja tämmöistä, mutta varsinaisesti niin kuin vesi ei tule läpi ja sitten taas toisaalta se kosteus ei pääse haihtumaan ulospäin, kun ulkopuolellakin se kosteusprosentti on niin korkea. Kannattaa kuivata mahdollisimman paljon sitten niitä kenkiä. Sillä lailla ne on sitten tietysti mukavat ja kuivat sukat siihen mukaan. Tuossa on Schubertin E2 Enduro kypärä ja siinä on tämmönen, mikä tää nyt on, puhelinjärjestelmä sillä lailla, että saa matkapuhelimen siihen ja navigaattorit yhdistettyä, niin kuulee nuo navigoinnit sinne ja voi tarvittaessa vaikka kuunnella radiota tai musiikkia puhelimesta. Ja siinä näkyy tuossa keskellä tommonen tummennettu visiiri ja se on tosi näppärä, kun pohjoisessa aurinko paistaa usein aika matalalta kanssa ja muutenkin häikäisee ja yhdessä tuon Enduro lipan kanssa niin pystyy sitten helposti niin kuin säätelemään sitä sitten, että valoa ei tule riittävästi ja tie näkyy sitten ja liikenne tosi hyvin. Varsinkin tunneleissa niin helppo sitten nostaa tuolla hanskat kädessä niin se lippa sieltä, se tummennettu visiiri pois silmiltä, niin ei tarvii sitten aurinkolaseja ja tuohon alla menee hyvin silmälasit ja kaikkinensa niin tuo on aika hiljainen kypärä kuitenkin ja tosi mukava käyttää, pitää vettä hyvin ja siinä on tuommoinen huurtumisen kalvo, mutta täytyy sanoa, että kyllä se kun vettä tulee todella kovaa taivaalta ja ajaa ja rapa roiskuu ja vesi roiskuu, niin kyllä se visiiri sitten alkaa mennä siihen kuntoon, että joutuu sitä sitten pitämään vähän niin kuin puoli ylhäällä ja kun kaikki on kosteita, niin sitä huurtumista sitten kyllä sisäpuolella tapahtuu, että hengitysilma sitten sitä huuretta lisää. Mukaan kannattaa ottaa tämmönen visiirin puhdistusneste ja siihen ne pyyhkeet, niin saa sit siististi hyvin pyyhittyä ötökät ja muut siitä pinnasta. Mulla on tuossa vieressä myös tommonen silmälasien puhdistusneste, niin saa silmälasitkin sitten kirkkaaksi. Tuossa alla näkyy tuommoinen vaijerilukko, niin voisit vaikka kypärän tarvittaessa lukita, jos siltä tuntuu, niin ohjaustankoa esimerkiksi. Ja muuten jos haluaa ottaa kypärän mukaan, niin aika usein mä kuljetin sitä kypärää, kun mulla oli siinä kamera kiinni koko ajan, niin tämä GoPro-kamera, niin
niin tuossa olkavarressa, tai mikä toi on, kyynärvarressa, mutta sitten mulla oli tuossa tommonen pussukka mukana, että mä saan sitten sen kypärän tommoseen pussiin ja sitten selkään roikkumaan tarvittaessa. Ja tietysti kypärä huppu ohut tommonen jokon kypärähuppu, mikä suojaa sitten kypärää, niin kuin, ettei mene likaseksi sieltä kaikki hiuksista rasva ja muu tämmönen, niin siirry sitten siihen kypärän pintaan. Mulla oli sitten myös mukana pari tuommoista puffia, puffin tuommoinen fleeci kangas kauluri ja sitten myös ihan ohutkin kauluri, mutta niitä en juurikaan tarvinnut. Mulla on itellä Klimin Badlands Pro A3 ajoasu, ja se on kyllä todella laadukas sillä, että vesi pysyy kyllä kovallakin sateella koko päivän aikana niin ulkopuolella, että se ei hakeudu kyllä mihinkään. Tuohon rintataskuun, niin siihen ei ehkä kännykkää kannata laittaa, että se vähän niin kuin kostuu, mutta muuten sitten sisäpuolella taskut ja sitten nuo muut taskut niin pitää tosi hyvin. Ja hanskoista vähän riippuen, niin valuuko sitten mitenkään, mutta saattaa kostua tuosta ranteen kohdalta sitten noi takin ihan suut. Housut on todella lämpöiset ja kaikin puolin, niin vaikka rapa roiskuu ja mä pidän niitä itse housuja noiden ajosaappaiden päällä, niin ei ollut mitään ongelmia ja kaikin puolin niin oli sitten mukava. Että kyllä toi niin kuin ajoasun kannattaa matkalla satsata, että jos ajattelee, että keli on mitä on, niin jos ajoasu rupeaa vuotamaan, niin kyllä se pidemmän päälle sitten kylmä alkaa tulemaan ja sitten alkaa kaikki kastumaan sitten vaatteet, mitä on muutakin siellä alla. Et hyvällä ajoasulla ei tarvitse ottaa muuta varavaatetta niin paljon mukaan. Tietysti riippuu, että missä yöpyy, jos yöpyy jossain mökeissä, niin missä voi lämmittää ja kuivata, niin sillä saa varusteita kuivaksi, mutta tässä matkalla mentiin pitkälti teltalla, niin varusteet esimerkiksi, jos ajoviima aika nopeasti kuivattaa, niin en sitten sen koommin noita varusteita muuten tarvinnut kyllä kuivattaa, että ne oli mulla teltassa sitten tällä lailla niin kuin käännettynä päällekkäin. Mä käytän tuommoista huomioliiviä, se on Rukan liivi, todella mukava vetskari edessä ja se on tuollaista verkkoa, niin sitten noi Klimin lukuisat tuuletusaukot, niin se ilma pääsee tuon liivin läpi sitten niiden aukkojenkin läpi ja pystyy sitten säätämään sitä, että jos on kuuma päivä, niin ilma mukavasti kiertää. Toi Klimin ajoasu on todella lämmin, niin siinä tulee kyllä helposti sitten kuuma. Mulla oli ajoasun alla, niin mulla on Under Armourin tommoset trikoot ja sekä ihonmyötäiset Heat Gear on se Under Armourin merkki ja ne mukavasti antaa tuon mahdollisuuden, että noi housut luistaa niin kuin helposti sen päällä ja sitten myös toi tommonen kompressio, niin se painaa kivasti niin kuin jalkoja sillä lailla, että niin kuin jalkoihin kun paljon istuu, niin ei tule sitten kerry nestettä samalla lailla. Mulla oli sitten vielä tuommoinen Patagonian fleeci, se on mukava sekä leirissä, mutta sitten kun on vähän viileämpiä päiviä, niin sen voi heittää tuohon väliin, se on sen verran ohut ja mukava. Ja sitten jos oikein alkaa menee tuonne 13 ja alle kylmempiin ja pitempiä ajoja, niin mulla on sitten Patagonian pieni tai ohut hupullinen toi kevytuntuva takki, niin sen kun vetää tuohon ajoasuun ajotakin alle, niin oikeastaan jos jostain sitten kylmä tulee, niin se tulee just tuosta niin kuin käsivarsista, että siihen alkaa niin kuin se kylmyys hiipimään. Ajohanskoja 2 mukaan, pystyy sitten toiset kastuu niin pystyy sitten vaihtelemaan, seuraavan päivän saa kuivat ja ehkä sitten saa sen kierron aikaiseksi, että aina on kuivat hanskat niin kuin olisi lähdössä.
Ne on kummatkin vedenpitäviä hanskoja, toista on korehanskat ja toissa on joku toinen kalvo, mutta ihan hyvin toimii, mutta kyllä kuitenkin hanskatkin sitten tässä ajossa kastuu. Käydään näitä vaatteita vielä muutenkin läpi, niin mitä oli. Mulla on tuossa kompressiosukat, Asicsin pitkät sukat, se menee tuonne polveen asti ja ne painaa kivasti sitten jalkaa, niin jalat on hyvässä kunnossa pitkän päivän ja ajon jälkeen. Ja sitten on tämmönen beanie lakki, eli jos on leirissä ja on sitten sateista ja kylmä, niin on mukava heittää sitten tommonen koko pään tuohon korvien päälle menevä tuulenpitävä hattu päälle. Lippalakki on kiva se leirissä ja muutenkin auringolla niin suojaa. Sitten on yksi kauluspaita, pystyy sitten vähän siististi leirissä pukeutumaan. Mulla on yksi merinovillainen Devoldin pitkähihainen aluspaita, mikä olisi sitten tuossa on oikein kylmä sää, ja siihen Arc'teryxin tämmöiset fleece-tyyppiset lämpötrikoot, niin se on tämmöinen niin vara-asu ja sillä saa sitten lisää lämpöä, jos tarvii niin kuin ajon aikana tai sitten leirissä. Pari teepaitaa. Sitten on Arc'teryxin tämmöiset tekniset housut, kuivaa tosi nopeasti ja sillä lailla niin kuin joustavat, kevyet ja menee pieneen tilaan. Uimahousut, alusvaatteita, alushousuja, tietysti naisilla rintaliivejä tarvitaan ja sitten on ihan parit sukat lisää ja sitten tuommoiset villasormikkaat esimerkiksi, jos sattuu kylmä yö, niin pystyy sitten vaikka laittaa ne makuupussissa sormikkaat päälle. Sandaalit ihan siihen, että on mukava sandaalis liikkuu leirissä ja sitten käydä noissa julkisissa suihkuissa, niin on sitten omat suihkusandaalit ja sitten yhdet lenkkarit, mitkä menee leirikenkinä ja voi vaikka muutenkin sitten tuntuu siltä, niin jos käy jossain lähiajossa, niin käyttää niitä. Tossa kaikki vaatteet ja mennään sitten tähän leirivarustukseen. Tuolla ensimmäisenä niin näkyy tuommoisia vedenpitäviä pusseja. Mulla käytän Ortliebin tukevia pusseja, niin ne on isoja, ne menee niihin alumiinilaukkuihin ja niissä pysyy sitten ihan varmasti tämä vaatteet ja varusteet sitten kuivana. Esityisesti niin kuin vaatteet on toisessa pussissa ja toisessa pussissa mulla on sitten makupussit, makualustat ja tämmöiset. Niin ei sit haittaa vaikka jos laukut vuotaa tai sitten kuljettaa niitä sateessa moottoripyörältä sinne teltalle tai majoitukseen, niin ei kastu sitten. Sitten on kaikenlaisia muun kokoisia pikkusia varustepusseja, että kyllä se vedeltä ja sateelta suojaaminen on tosi olennaista, niin noissa on helppo sitten järjestellä varusteita. Mulla oli tämmönen Rotopaxin 3,6 vai 3,8 litran vesiastia mukana ja se oli kyllä ihan näppärä. Mulla oli siinä puhdasta vettä ja sain sitten, jos mä leiriydyin jossain vähän semmoisissa paikoissa, missä ei välttämättä ihan varmuudella saanut puhdasta vettä tai ei ole lähellä vettä, niin tuolla pystyy hyvin sitten tekemään ruuat ja se kulki mulla siinä takaboksin ja niin kuin satulan päällä, että mulla oli se kiinni sit siihen niin kuin tarakkaan ja se oli siinä pystyasennossa ja tosi hyvin kulki. Ja mulla on tossa myös pikkusen vedenpuhdistustabletteja, niin voi sitten tarvittaessa niin myös pitkällä reissulla tai sitten muuten, jos on päässyt likaantumaan, niin desinfioida sen, niin, eli vähän niin kloorikäsittelyn tehdä sille. Mulla ei ollut semmoista mitään parempaa laukkua nyt tässä tähän niin kuin, putkikassia tai jotain muuta, niin mä otin tuommoisen polkupyörän sivulaukun Ortliebin vedenpitävän laukun ja se olikin tosi näppärä. Mä sain siinä kuljetettua kaikki mun
ruuat ja mä kiinnitin sen sitten ton valkoisen kanisterin eteen siihen mun selän taakse, eli siihen matkustajan niin kuin penkin päälle. Mulla oli käytössä noita rock-strappeja, mitä mä suosittelen ehdottomasti. Ne on todella näppäriä ja niillä saa tosi kireelle ja helpolla kiinnitettyä varusteita ja laukkuja, ja niillä mulla oli Torclipin laukku sitten kiinni. Sen lisäksi tuommoiset ihan peruskaupasta löytyvät kestokassit, niin tosiaan iso, niin niillä on helppo kuljettaa tavaraa sitten moottoripyörän ja teltan välillä tai majoituspaikan välillä, niin ne ei vie paljon tilaa ja on tosi kevyitä. Sitten oli pieni Ospreyn tämmönen reppu, niin sinne sai sitten jotakin semmosia tärkeimpiä tavaroita, mitä halusin sitten ottaa mukaan, jos lähdin käymään vaikka laivalla yläkerrassa, kun moottoripyörä jäi sinne ruumaan ja muuten tämmöistä tavaraa. Se on leirissä kanssa ihan kiva kuljettaa, että jotain vaikka arvotavaroita niin kulkee sitten helposti mukana, ja kun käy suihkussa, niin saa sitten reppuun pyyhkeet ja muut tarvikkeet. Majoituksen käytössäni niin mulla oli Mountain Hardwarein tämmönen AC2 teltta, ja se on tämmönen yksikerrosteltta, eli siinä ei ole kuin avaa sen teltan ja työntää kaaret sisään, ja se on sillä pystyssä, eli todellakaan ei tarvii niinku sit kahta kerrostelttaa. Sen alle suosittelen ehdottomasti, että yleensäkin telttojen alle tuommoista maavaatetta, että se suojaa sit niinku sitä teltan pohjaa, että teltan pohja ei mene sitten puhki esimerkiksi jostain kivissä tai muista, mitä siinä siitä pohjalla saattaa olla. Siinä on vielä telttakepit, eli nämä menee todella hyvin kaikki sinne alumiinilaatikkoon mahtuu. Makualustana on Thermarestin tommonen täytettävä, puhallettava alusta, ja sen päällä on kyllä tosi mukava nukkua, että saa hyvät yöunet, ei tuu kyllä sit niinku siitä kiinni, että jäis väsyneeksi sitten sen takia, että on liian kova alusta ja menee myös pieneen tilaan. Tuossa edessä näkyy tommonen sininen fliisi. Mä oon ommellut sen fleecekankaasta semmosen niinku pienen tyynyliinan, ja sinne on sisälle helppo työntää sitten esimerkiksi, mä laitan sinne tuntuva taki ja sitten tommoset trikoot, mitkä on vähän paksummat, niin siitä tulee mukava tyyny ja sen kanssa on helppo sitten nukkua. Tuossa on vielä näkyy toinen pieni, eli telttakaaren, jos telttakaari sattuisi katkeamaan, niin sitten semmoinen korjausholkki, ja sitten myös sama on, että makualustan, jos makualustaan tulee reikä, niin sitten paikkaussarja siihen. Pieni kokoinen tämmöinen ultralaitti pyyhe, se on ihan riittävä, sillä saa ja se kuivaa tosi nopeasti. Sitten sateenvarjo on näppärä tosiaan leirissä, niin kun pystyy suojaamaan, kun avaa jonkun laatikon tai jotain muutakin kun liikkuu, niin ei sitten kastu. Niin semmonen. Sitten tuolla näkyy reunimaisena, mä pidän mukana tuommoista moottoripyörän suoja niin kuin huppua, eli mä saan sitten tarvittaessa leirialueella, niin jos siltä tuntuu, niin piilotettua sen moottoripyörän nyt sinänsä semmoisilta katseilta, että kukaan nyt ei ehkä välttämättä nyt ensimmäisenä siihen ryhdy sitten nousemaan päälle ja kokeilemaan tai jotenkin muuten herätä semmoista kiinnostusta. Tuossa alla näkyy toinen pieni muovipussi, sen sisällä on semmoinen pieni metallilätkä, niin mä saan sen tuohon moottoripyörän sivutuen alle, ja nyt kuuseissa paikoissa niin tulee nurmikolle ja tämmöisiin pehmeisiin alustoille laitettu moottoripyörä, niin sitten se pitää sen vielä varmemmin pystyssä. Sitten jos katsotaan näitä ruokailuvälineitä ja muita, niin termospullo tosi näppärä mukana, niin saa aina aamulla tekee kuumaa juomaa siihen, niin pystyy päiväaikana siitä juomaan, ja se toimii myös sitten vesipullonakin. Et mulla tästä itseltä puuttuu erikseen vesipullo, ja se olisi ehkä ihan hyvä lisä, mutta mä pärjäsin hyvin tuolla termospullolla ja täytin sitä tarvittaessa sitten tuosta valkoisesta kanisterista. Siinä on MSR:n pieni keitin. Toi keitin on niin kuin lähinnä nyt vaan pelkästään
kuuman veden kiehauttamiseen ja se toimii kaasulla ja siinä on kaasupullo päällä ja se keiti itsessään niin toimii hyvin kovassa tuulessa myös, että ei mene niin kuin hukkaan sitä kaasua sit siinä, että jos on kova tuuli, että on jossain vähän korkeammalla tunturilla tai vuodella, niin pystyy sielläkin keittelemään. Siinä on mulla Primuksen pieni kaasukeitin myös varalla, mutta se on myös sen takia, että mulla on tuossa iso tommonen MSR:n kattila kannen kanssa, niin mä pystyn sitten tekemään ruokaa tällä pienemmällä polttimella ja sitten tuossa näkyy myös semmoinen tuulen suoja, millä mä pystyn sitten rakentamaan sen kattilan ja tuon polttimen ympärille semmoisen tuulen suojan, niin palaa sitten myös nopeasti. Siinä alla on toinen kattila, se on titaanikattila lähinnä käytössä mulla nuotiolla, eli voin tehdä tulet, niin siinä pystyy sitten nuotiollakin keittämään vettä ja tekemään pientä ruokaakin. Siellä on sytytyspaloja nuotion sytyttämiseen ja tietysti tulitikkuja riittävästi. Tuossa on astian tuommoista pesuainetta, se on ympäristöystävällistä, että voi niinku luonnossakin sen kanssa pestä, mutta tietenkin muistetaan, että ei koskaan suoraan vedessä tiskata, vaan aina maastossa maan päällä. Ja siinä on paistolasta ja pieni ruoka-astia menee tuonne kattilan sisään ja sitten tuo kattilan kahva. Tiskiharja ja leikkuulauta, pieni pannulappu, niin pystyy sitten tarvittaessa jonkun kuuman vaikka polttimen, niin tuon keitin osan tuosta MSR:stä niin nostaa vaikka telttaan sitten, niin se on tuon kuumaa ei sitten polta sitä teltan pohjaa tai mitään muuta. Lusikka, haarukka ja veitsi yhdistelmää, että mulla on lähtökohtaisesti käytän periaatteessa kyllä pitkälti vaan pelkkää lusikkaa, mutta tietysti joskus on kiva vähän syödä muutenkin haarukan ja veitsen kanssa. Sitten on leikkuulauta vielä mukana. Tuolla välissä mulla vielä on pieni tommonen tankolaukku, niin saan siihen sitten, jos lataan ajon aikana jotain kameraa tai jotain muuta, niin pystyn sen sitten sinne sujauttamaan. Täältä löytyy istuinalusta. Se on ihan kiva märällä istuessa, niin pystyy sen päälle peffansa sitten laittamaan. Ja tuossa on tuommoinen harmaa pieni pyyhe. Se on tuommoiseen ihan käsien ja naaman ja mitä nyt haluaa sitten pyyhkiä. Mutta sitten on tämmöinen sininen vähän isompi pyyhe, mikä on kyllä todella näppärä kaikenlaisen, esimerkiksi teltan, jos on useamman päivän sataa, niin telttaan saattaa muodostua kosteutta ja tämmöistä, niin sitten on helppo sillä pyyhkiä. Ja kaikkea muutakin, mitä tarvitsee vähän vettä siivota, niin pois jostain, niin ton pyyhkeen kanssa ja kuivaa sitten kuitenkin aika nopeasti. Tuommoiset kosteuspyyhkeet, mitä tuossa näkyy, toi pussikka, se on tosi näppärä. Esimerkiksi noi lauttojen kuormaliinat saattaa olla niin likaisia ja rasvasia ja siinä menee kädet ihan mustaksi, niin noilla on helppo sit puhdistaa, mutta muutenkin sit semmoista niinku yleistä hygieniaa saa hyvin pidettyä. Ensiapupakkaus, en mene mitään sen enemmän, siellä on perusasioita, haavahoitoa ja sitten tietysti jotakin särkylääkkäitä ja tämmöistä laastaria ja kuumemittari kannattaa ottaa mukaan, se paljastaa aika paljon sitten, jos jotain on, ja avaruuspeite siellä tietysti, eli pystyy siihen sitten käyritymään, jos tulee todella kylmä. Tuossa on vessapaperia ja vähän tämmöisiä savettihygienia pyyhkeitä, nenäliinoja, nessu. Ja tuossa pullossa ei ole toiminta, mitä sanotaan tuossa etiketissä, vaan siellä on semmoista käsinpesunestettä, sitten kun on kädet ihan vaikka moottoripyörää korjatessa tullut rasvaseksi ja likaseksi, niin sillä saa sitten tehokkaasti niin kuin puhdistettua. Muovikasseja, jätesäkkejä ja semmoisia, ne on ihan hyvä. Jätesäkki esimerkiksi käy alustana jossain teltassa esimerkiksi likaisille vaatteille, märille vaatteille, jos siltä tuntuu. Sitten on tuommoisia kuituliinoja,
ja talouspaperia, korjaukseen työkäsineet ja sitten on tuommoisia kertakäyttökumikäsineitä. Siinä on hygieniatarvikkeita, hammasharjat, hammastahnat ja aurinkovoidetta ja muita vastaamaan suihkusamppoita ja kampaa ja tämmöisiä tarvikkeita, mitä matkalla kukakin henkilökohtaisesti tarvitsee. Mulla on monitoimi työkalu ja sitten oli yksi kääntöveitsi, niin saan sitten ruokaa ja korjauksia sitten näiden avulla tehtyä. Paikallinen kartta, tuossa Suomen kartta ihan varmuuden vuoksi. Sitten on vihko, vedenpitävää paperia, kyniä, pieni tussi ja kuulakärkikynä, lyijykynä. Siinä on tuossa pienessä pussissa on liitu. Liidulla voi kirjoittaa vaikka asfaltti, jos ilmenee tarvetta. Ja ajoneuvon rekisteröintipaperit, vakuutustodistukset ja tämmöiset. Ajoneuvo avaimet ja vara-avaimet. Matkapuhelimia kaksi kappaletta. Sitten on tuommoinen varavirtalähde, riittävän tehokas, pystyy sitten lataamaan, kun aina ei ole sitten, jos ei ole mahdollista sähköä tai tulee jotain yllätyksiä, niin pystyy silläkin myös sitten ottamaan varavirtaa. Aurinkolasit, AirPodsit, haluan musiikin kuunteluun ja tietysti luottokortti ja muut kortit, mitä haluaa ottaa mukaan. Pieni kompassi. Tuossa valkoisessa rasiassa on kaikenlaista pientä korjausvälinettä, pystyy korjaamaan vähän varusteita. Tuossa vihreässä asiassa on paristoja. Siinä on kypärää ja moottoripyörän tai murtohälyttimeen ja muihin tämmöisiin siihen moottoripyörän omaan. Ja taskulamppu. Taskulampun varaparistot löytyy siitä. Kans tuo taskulamppu toimii samalla myös sitten telttavalona, eli saa roikkumaan sen teltan kattoon. Narua, paracord-narua ja sitten on pyykkinaru siinä, parit sulkurenkaat. Noissa koteloissani löytyy, tässä on näitä GoPro-tavaroita, eli mulla on tässä, millä mä kuvaan tätä, niin GoPro-kamera ja sitten mulla on tää kiinni nyt tämmössä selfie-tikussa, pitkässä teleskooppitikussa ja siinä on sitten vara-akkua ja noita erilaisia kiinnitysklipsejä ja johtoja. Tässä näkyy tuossa vasemmassa reunassa niin on tämä adapteri, millä sitten saa USB-A ja USB-C virtaa moottoripyörästä ja sitten latureita kannattaa ottaa ainakin 2-3 mukaan, niin saa sitten kerralla matkapuhelimet ja sitten kameran ladattuja ja niihin latausjohdot ja mielellään tuommoisia USB-C, USB-A ja kumpaankin suuntaan ja vaikka vielä USB-C, USB-C-liitin mukaan, niin saa sitten latauksen erilaisissa tilanteissa järjestettyä. Siinä on motopressor, ilmakompressori pieni ja tosi näppärä ja tehokas pumppu. Ja sitten on ihan tommosia perus renkaanpaikkaus tarvikkeita ja työkalut ja sitten noita itse paikkoja. 0,5 litraa moottoriöljyä, se on tuommoisessa Nalkenen merkkisessä pullossa, mikä soveltuu moottoriöljyn säilymiseen ja on tuommoista pehmeitä muovia. Sitten on akkukaapelit ja tuommoinen vanteen suoja, jos joutuu irrottamaan rengasta sitten vanteelta. Tuommoinen vanneharja, se on todella näppärä sekä tietysti pyörän pesemiseen matkan aikana vettä mutta myös
Myös tuo harja soveltuu hyvin esimerkiksi pölyn pyyhkimiseen ajoasusta, että sillä saa hyvin harjattua. Sitten mulla on yksi sytytystulppa ja sitten öljyn suodatin ja sitten tuon propun yksi alumiinitiiviste. Työkaluja mulla on tämmönen SBVn työkalusarja ja tää on tosi monikäyttöinen. Tää on nyt suunniteltu tai tilattu sen mukaan, että tää on oman pyörän mukainen, eli siinä on semmoisia työkaluja, mitä sitten omassa moottoripyörässä tarvitsee ja todella laadukas sarja ja helppokäyttöinen näppärä ja mä oon lisännyt sinne vähän, mulla on siellä tommonen katkaisutaltta ja sitten tommonen iskupuikko, kun se nyt voisi sanoa ja sitten pinsetit, kynää ja jotain pieniä muita öljysuodatin avain ja tämmösiä, mitä siinä sarjassa ei tullut mukana. Olen pitänyt myös tämmöistä pientä Halderin muovipää vasaraa mukana, eli sillä saa tarvittaisiin vähän auteltua moottoripyörän korjaamisessakin ja sitten tarvittaisiin myös vaikka telttakiiloja, jos on pakko, niin niitäkin niin kuin lyötyä. Sitten on tämmöistä sekalaista pikkusälää tuolla rasiassa on sähköjohtoa, eristysnauhaa, rautalankaa, sulakkeita, sähköliittimiä, kaikenlaista pientä venttiilisuojia ja ynnä muuta. Ja sitten on tämmönen toinen laatikko, siinä on hiomapaperia, tuommoinen 12 voltin sähkökynä, pitempiä nippusiteitä, sitten on korilla teippiä ja tuommoinen rautasahan terä ja taitaa siellä olla tiivistepaperia ja sitten on näitä nesteitä, mulla on tuossa vähän epoksi liimaa, kupari tahnaa, sitten on tyhjä tuommoinen silmälasinestepullo, mihin mä saan saippua vettä ja pystyn noita renkaan paikkauksissa katsomaan, mistä kohtaa vuotaa. Ja silikonipuikko esimerkiksi voi käyttää tuossa ilmasuodattimen asennuksessa. Kierrelukitetta ja sitten tuommoista pikatiivistettä, ja nämä kaikki on tuossa muovikotelossa. Ja sama juttu näiden työkalujenkin kanssa, niin kannattaa laittaa sitten ne vielä vedenpitävään pussiin, että pysyvät sitten tietyllä tavalla myös kuivana, jos säilytyslaatikkoihin pääsee vettä. Tässä kokonaisuudessa on kaikki, mitä oli matkalla mukana, ja jos jotain kysyttävää, niin laittakaa viestiä, ja nämä löytyy myös netistä, tämä varustelista tämmöisenään ja vielä laajemmaltikin.